Tällä videolla mä esittelen lentosuunnitelma-apuria ja näytän, miten sillä tehdään plaani. Lentosuunnitelma-apuri on tehty helpottaa ja nopeuttaa VFR-lentosuunnitelman tekemistä, varsinkin puhelimella tai tabletilla jossain reissun päällä. Apuri poistaa kaiken turhan kirjoittamisen ja nopeuttaa plaanin tekemistä, kun se tietää, mitä lentejä on todennäköisesti tekemässä. Ja apuri tekee lentosuunnitelmasta lähes poikkeuksetta virheettömän, koska se tietää lentokenttien sijainnit, ilmoittautumispisteet ja ACC-sektorit. Ensin mä näytän ton perustietojen syöttämisen ja sitten katsotaan enemmän, mistä osista tämä apurin käyttöliittymä koostuu. Ja siinä samalla tehdään sitten tavallinen yksinkertainen plaani. Sitten lisätään apuriin useamman lentokoneen tiedot. Ja sen jälkeen katsotaan plaanin tekemistä epäviralliselle lentopaikalle. Ja lopuksi sitten vilkaistaan apurin tallentamia lentosuunnitelmia. Tänne perustiedot sivulle täytetään lentokoneen ja lentäjän tiedot. Nämä tiedot on sellaisia, mitkä ei yleensä muutu lentopäivän aikana. Perustiedot tarvii syöttää vain kerran ja ne tallentuu automaattisesti selaimen muistiin. Ne pysyy tallessa, vaikka puhelin sammutetaan välillä. Nämä tunnustyyppi ja laitteet kuuluu olla samassa formaatissa, mitä sinne plaanilomakkeellekin laitettaisiin. Nyt mä syötän tähän tiedot. Noin, siinä on koneen ja lentäjän tiedot syötettynä. Ja normaalisti kun tätä apuria käyttää, niin noi perustiedot on laitettu jo aikaisemmin ja voidaan aloittaa heti tästä pääsivulta. Tässä käyttöliittymässä on ensin lähtöpaikka ja laskupaikka. Näissä on lista kentistä ja vielä niin lajiteltuna, että lähellä olevat kentät löytyy listan alusta. Niin silloin sitä listaa ei tarvitse kelata niin paljon. Sitten tulee toi reittiosio, missä valitaan ilmoittautumispisteet ja tarvittaessa kirjoitetaan muut reittipisteet. Ja oletuksena tähän on valittu parhaiten sille reitille sopivat ilmoittautumispisteet. Sitten täällä on lentokorkeus, ja jos valitsee jonkun sellaisen, missä on noita numeroita, niin tähän aukeaa alle oma kenttänsä niille. Sitten tänne lähtöaikaan valitaan, kuinka pitkän ajan päästä ollaan lähdössä. Eli vaikka 1,5 tunnin päästä. Eli siinä on tunneille ja minuuteille omat nappinsa. Sitten toiminta-aika laitetaan samalla lailla, tunnit ja minuutit. Sitten henkilömäärä. Plaanin aktivointi ja päättäminen. Lennonjohtokentille tämä laittaa tuon tornin oletuksena. Ja muissa voi valita sitten, soittaako puhelimella aluelennonjohtoon vai ilmoittaako radiolla. Täällä laskelmissa näkyy tuo valittu reitti ja sen pituus ja lentoaika. Sitten jos reitille tekee ylimääräisiä mutkia tai muuten haluaa lisätä lentoaikaa enemmän kuin tuo automaattisesti laskettu, vaikka tuulikorjauksen takia, niin tässä lentoajan muuttamisessa aukeaa napit, mistä saa halutun ajan laitettua.
Ja sitten silloin kun tämän pistää kiinni tämän lentoajan muuttamisen, niin silloin käytetään tuota automaattisesti laskettua aikaa. Ja sitten kaikki tarvittava onkin jo laitettu ja voidaan mennä katsomaan tehtyä plaania Finavian lomakkeelle. Täältä lomakkeelta voi sitten tarkistaa, että tuli semmoinen plaani, mitä haluskin tehdä. Sitten kun on tarkistettu, niin sitten jatketaan submitilla eteenpäin. Ja sitten jos haluaa tämän plaanin lähtevän oikeasti eteenpäin Finavian järjestelmään, niin sitten tarvii laittaa toi koodi, syöttää tänne ja lähettää ja sitten vielä soittaa sinne briefingiin. Sitten katsotaan semmoista, kun on useampia lentokoneita, millä lentää, niin miten niiden tiedot voidaan antaa apurille. Aluksi mennään tänne perustietoihin ja koneen valintalistasta otetaan lisää kone. Nämä koneen tiedot tyhjeni ja sitten vaan kirjoitetaan uuden koneen tiedot. Tiedot tallentuu automaattisesti ja nyt täältä listasta löytyy kahden koneen tiedot. Siitä voi valita, mille koneelle plaania ollaan tekemässä. Ja nyt täältä etusivun laskelmista näkyy, minkä koneen tiedot on valittuna, eli minkä koneen nopeudella noin lentoajat lasketaan ja minkä koneen tiedot sinne plaanille tulee. Sitten katsotaan, miten plaani tehdään epäviralliselle lentopaikalle. Apurin ansiosta sekin on tosi yksinkertaista. Eli mennään tänne perustietoihin ja laitetaan täältä vipu päälle, että näytetään myös epäviralliset lentopaikat. Ja sitten tullaan takaisin. Niin nyt tänne lentokenttälistaan on tullut lisäksi jotain tunnettuja epävirallisia lentopaikkoja. Plaanin tekeminen näille lentopaikoille on yhtä helppoa kuin normaaleillekin lentopaikoille, mutta tietysti täytyy itse varmistaa, että lentopaikka on oikeasti kunnossa ja sopiva lentäjälle ja koneelle. Otetaan vaikka ähtäri tuosta ja sitten mennään katsoon Finavian lomakkeelle, minkälainen plaani sinne tuli. Tämä on muuten samanlainen plaani kuin aikaisemminkin, mutta tässä on tuossa määräkentässä on tsulutsulua ja laskupaikan nimi ja koordinaatit on ilmoitettu täällä kohdassa 18 tämän DEST-lyhenteen jälkeen. Sitten seuraavaksi katsotaan noita tallennettuja lentosuunnitelmia. Eli tämä apuri pitää tehdyt plaanit muistissaan vuorokauden. Ja täältä voi tarkistaa, mitä tietoja sinne plaanille on valittuna. Nämä tiedot tallennetaan silloin, kun apurista mennään sinne Finavian lomakkeelle. Jotain tietoja tässä näkyy jo heti tässä listassa. Ja sitten kun täppää tuosta plaania, niin tulee sen plaanin kaikki tiedot tähän näkyviin. Ja täältä alareunan napista voi puhelimella soittaa helposti aluelennon johdolle plaanin aktivoinnin tai päättämisen. Ja sitten tuolta
Poistan napista tämän tallennetun plaanin voi poistaa apurin muistista. Tämä poisto ei vaikuta mitenkään tuonne Finavian järjestelmään lähetettyyn plaaniin, vaan pelkästään tähän apuriin. Sitten tästä listan reunasta voi tuolla I-napilla tarkistaa määräkentän notaamit. Näkee, että siellä on kaikki kunnossa. Ja sitten lopuksi voisi katsoa, mistä tämä apuri kätevimmin löytyy. Eli varsinainen osoitehan on koti.mbnet.fi/korsu/ilmailu/plan3. Ja tämä linkki löytyy myös tämän videon kuvaustekstistä. Mutta kun Googlella tai Bingillä hakee lentosuunnitelma-apuria, niin sen kautta löytyy myös perille. Noin, tässä tuli esiteltyä apurin toimintaa niin, että nyt plaanin tekeminen onnistuu helposti myös kännyköiden pienemmillä näytöillä.